Terve. Nyt siellä onkin tullut vissiin jonkun verran uusia tilaajia. Kiitoksia nyt kaikille tilaajille, uusille ja vanhoille. Mutta nyt ollaan täällä navetalla, kun on vähän rengasmurheita. Kun jatkohan tietää, että mä etin siilorehu. Sen siirrossa käytetään näitä tällaisia lavoja. Tuossa on nyt yksi lava, missä on sitten palanen päällä. Ja tämähän toimii tällä. On vaan yksi tällainen aisa, millä saa siirrettyä näitä kaikkia. Kaikkia lavoja. Mutta kun täällä alkaa nyt olemaan sitten jo vähän käännetään se nyt tohon vähän, että toinen puoli ei niin pahasti, mutta tämä on. Emäntä sanoi, että sille pitäisi nyt varmaan jotain jo tehdä. Niin kokeillaan nyt, saadaanko sille tehtyä mitään. Sittenhän näiden lavojen ongelma on se, kun nämä pyörät on täällä. Toika nyt ei kauhean herkkä ole. Sitten sen pitäisi olla tollanen. Niitä joutuu aina välillä vähän rassailemaan. Mennään tuonne pajan puolelle katsomaan, että saadaanko mitä tehtyä. Otetaanpas se siitä nyt sitten irti. Tää on ollut vaan tällainen, missä on tommonen putken pätkä tossa. Ja sit siinä on semmoset muoviholkit molemmissa puolissa. Ehkä semmoset parisenttiset, mitkä on toiminut niinku laakerin virkana siinä. Mutta ne on sieltä nyt sit ajan saatossa kulunut pois ja tää puoli on vielä täältä räjähtänyt, toi putkikin tolla lailla. Mutta tossa nyt kaivoin varastoa, kun niitten lavojen pyöräthän on tällaisia. Elikkä näytetäänpäs tuolta nyt sitten. Siinä on yksi lava nyt vaiheessa. Elikkä se on tosta pultilla molemmin puolin. Kiinni siinä. Täältä on sisäkumikin rikki, niin tämähän joutaisi periaatteessa nyt tohon. Tää vanne on tämmöisillä vaan pulteilla kiinni tästä.
ehkä vähän siitä paremmin. No. Elikkä nyt se sitten lähtee tästä tällä lailla. Kuorottanut venttiilin hatun pois, niin se mahtuisi sieltä lähtemään. Näin. Ja tässä on tämä akseli. Siinä on vaan keskellä tota sokka ja sitten rikat molemmin puolin. Toinen rikka jäikin tonne. Niin se pitää tavallaan sitten sen akselin siinä noin päin kiinni. Mutta nyt on ajatus se, että otetaan se akseli sieltä pois ja sitten tota laitetaan se tänne. Ja tämähän taas nyt ei sitten keiku niin paljon. Sehän kyllä onnistuisi noin, kun se näyttää olevan saman paksunen. Vaikka tää on vähän ohkaisempi toi akseli. Mitä tämä. Tosta nyt on tota sisäkumi niin rikki, että sitä ei. Mutta näissähän olisi ehjät. Ehjät kumit. Kokeillaan ottaa sieltä tota. No eikö se nyt meinaa millään lähteä? Kun saadaan sinne jää rukkanenkin. Vaan sitten vanteelta se irti. Toinen puoli lähti. Nyt lähti toinen. Sitten vaan tota vähän
Sehän jo oli. Ei sitten vaan rikota sitä sisäkumia. Sain sen taas sitten takaisin. Noin ikkäästi. Sieltä vaan. Sieltä sisäkumi sieltä pois. Siellähän onkin paikka näköjään. Joskus sitä on paikkaattu. Onko nämä nyt saman kokoiset? Sitten 004 ja mikäs tämä on? Ihan on sama koko. Otetaanko siihen nyt sitten, saisikohan tämän kuinka helposti tuosta. Helpostihan se siitä lähti. Nyt vaan sitten ängetään se sinne takaisin. Jos se vähän oikentuu paremmin. Laitetaan vähän ilmaa. Sitten kokeillaan kasata tänne venttiili tohon tuota. Paikalle ja sitten toinen puolisko tänne. Tänne ja sitten pultit.
Oho. Sitten koitetaan huitasta kiinni. Sitten venttiili. Tää on joku 1,5 kiloa sillä painettanut, mutta kyllä siihen enemmän tarvitsee, mutta tehdään nyt toiselle sitten tota. Pitääkö se nyt vielä? Nythän se menee tonne noin, sehän saisi jäädä tota jonkun verran tohon reunempaa, että se olisi sitten. Elikkä se on ton verran tota. Pitääkö sinne kattoa joku holkki? Sehän on putkenpätkä, mutta sehän on liian pieni. Se ei. Joo, ei kun toiselle puolelle sama homma ja tota. Tää etsiä joku holkki tonne, niin se pitää ne pyörät tavallaan levällään, niin se voi olla parempi niin. Jatketaan sitten, kun päästään vähän eteenpäin. Nyt on renkaat siinä valmiina ja 2,5 kiloa niin se on nyt painetta. Sitten on tehty holkit. Laitetaan ne sinne tuota ensin ja laitetaan sitten rikka. Ja rasvataanpa se nyt sitten oikein huolella. Sitten laitetaan toi rengas siihen. Piti löytyä jostakin rikka. Jaha! Sokkat olikin sitten vähän liian pieniä tollaseen reikään. No sitten täytyy etsiä.
Teen mä siihen rautanaulasta sitten. Ensin toi pää tonne päin ja sitten tämä pää tänne toiseen suuntaan. Ja nythän se olisi sitten hyvä siinä sillä lailla. Sitten vaan toinen. Toiselle puolelle sama juttu. Sitten kun katsoo vielä, että venttiili laittaa ulospäin, niin eihän se tässä nyt sitten niin ole. Mihinköhän se on nyt tullut se rikko? Siinähän se on. Ja mitä äkärä. Tässä toisessa nyt on vielä vähän tota muoviholkkia tuossa jäljellä. Samalla lailla tämäkin on meidän jo täältä ruveta. Elikkä tollanen siinä on ollut tääkin ruunut jo räjähtämään vähän tosta. Mutta se olisi nyt sitten siinä. Mutta sitten tuota. Kun se on sitten se, kun mä sanoin, että sen pitää pyöriä tällä lailla herkästi. Elikkä se ruostuu tästä. Tästä tämä. Kun ei tule äsken niin tarkkaan näytettyä, mutta tuolla ei ole mitään laakeria, että sillä on vaan se muoviholkki tossa. Mutta on kun ajatellut teräslankalaikalla puhtaaksi rasvaa sen hyvin, niin sitten kun sen kasaa, niin sitten taas pyörii herkästi. Onhan nyt voisi sinne laittaa paikalle, mikä tuolta nyt puuttuu tuolta. Täältä. Laitetaan nyt venttiilin hattu siihen. Kerran tuolla niitä on. Tässä kannattaa sitten katsoa, että nämä tulee venttiilit tänne ulospäin, jos tota käykin silleen, että on
kummi tyhjentynyt silloin, kun paali on siinä päällä. Niin on jotain mahdollisuuksia saada sinne ilmaa, kun jos tää on tyhjä, niin sit sitä on turha kyllä yhtään yrittää sen aisan kanssa kiskoa. Toinen puolike on siinä ja rajalla, mutta olkoon nyt se vielä. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Seuraavaa kertaa.